No ei, nyt pitää ne pohkeilla siihen, että voit pitää ohjelki ja odottaa sitä oikeaa paikkaa. Vakaa tuntumaa. Pohja. Oli yhtä näköinen, että niinku, en mä enää viitsi pohja. Se tara oli sen näköinen, en mä enää viitsi. En mä enää viitsi. Joo, se oli hyvä. Ota pelkkä tää sieltä. Ja käytä vähän niitä jalkoja. Pidät vain ne kädet rentona, mut niinku tavallaan ratkaista paremmin. Siellä ohjilla koko ajan, että se on se idea. Just niin kuin mä ajattelin. Yksi elleen. Että se sielläkin laukkaa vähän liian lujaa, vähän niin kuin paremmassa tasapainossa. Keskellä. Sara, kerran vielä niin, että sulla on enemmän pohkeita.